No niin, tervetuloa tähän Oletko kuullut Intiassa kuunnellaan -tilaisuuteen. Minun nimeni on Maria Soikkeli. Toimin medialähetyssanansaattajissa sidosryhmäpäällikkönä ja vastaan kotimaisesta työstä. Erityisesti tervetuloa tämän tilaisuuden vieras, ohjelmajohtaja Anu Immanuel Intiasta. Penkkeihin on jaettu sellainen lomake, missä lukee tarinat talteen. Tässäkin tilaisuudessa kuulemme monta tarinaa, asioita tuolta Intiasta, mutta sanansaattajia kiinnostaa myös se, että miten täällä Suomessa tämä meidän työ on koskettanut. Eli siihen lomakkeeseen voi kertoa oman tarinansa tästä, mitenkä mediatyö on koskettanut, miten on tullut mukaan. Ja tämä siksi, että ensi vuonna täytämme 40 vuotta ja haluamme myös sitä juhlistaa yhdessä meidän tukijakunnan kanssa. Ja siinä myöskin ajattelimme käyttää suomalaisia palautteita ja toki myös palautteita maailmalta, erityisesti sieltä Intiasta ja muista meidän tärkeistä yhteistyökumppanimaista. Mutta nyt tervetuloa tähän Intiassa kuunnellaan -tilaisuuteen. Aloitetaan se laulamalla Ihmettelen rakkauttaan. Ja Pekka Laukkarinen on tässä meillä sitten säestäjänä ja esilaulajana. Ja koska tämä lähetystyö on aina yhteistyötä ja myös ekumeenista työtä, olemme saaneet tähän tilaisuuteen Vapaakirkosta pastori Pekka Murtolahden tuomaan meille ekumeenisen tervehdyksen. Tervetuloa. Jumalan armoa ja rauhaa teille kaikille. Minulle on annettu tällainen mieluinen tehtävä tuoda tällainen ruohonjuuritason ekumeeninen tervehdys tähän tilaisuuteen, tähän teidän kesäjuhlaanne. Vuoden 1997 syksyllä joukko uskovia kokoontui yhteen eri seurakunnista ja he päättivät perustaa yhdistyksen, joka tekisi työtä alkoholistien ja syrjäytyneiden, syrjäytymisuhan alaisuudessa olevien ihmisten parissa ja heidän läheistensä keskuudessa. Ja nimenomaan kristilliseltä pohjalta evankeliumin kanssa lähdettiin liikkeelle. Näin syntyi Forssan katukirkkoyhdistys ry, joka on toiminut kaikki nämä vuodet sillä tavalla, että alusta asti eri seurakunnat ovat suhtautuneet siihen hyvin positiivisesti ja ovat myöskin tukeneet työtä. Silloin kaikki ymmärsivät, että ja ymmärtävät tänäkin päivänä, että työ on niin haasteellista, että sitä ei pienellä joukolla pystytä tekemään ja pitkäjänteisesti toimimaan. Ja tähän yhdistykseen liittyi jäseniä Forssan luterilaisesta seurakunnasta, kansanlähetyksestä, helluntai-seurakunnasta, vapaa-seurakunnasta ja aluksi myöskin pelastusarmeijasta, mutta sitten pelastusarmeija jäi suhteellisen pian pois voimavarojen vähyyden vuoksi, mutta tilanteen korjasivat nämä ympäristöseurakunnat Tammelasta, Jokioisilta ja Humppilasta. Ja he ovat nyt yhdessä yksi toimijaryhmä, tällainen ympäristöseurakuntien ryhmä. Ja tällä tavalla seurakunnilla on tällainen työrukkanen ollut täällä katulähetystyössä hyvin voimakkaasti työtä tekemässä. Ja tämä työ on ollut todella siunauksellista ja hedelmällistä ja siellä on vallinnut hyvä yhteishenki ja keskinäinen rakkaus ja tällä tavalla olemme kokeneet sellaista
ekumenista yhteyttä sillä hyvin voimakkaasti. Jopa se sai tunnustuksen vuosi sitten, kun Suomen ekumeninen neuvosto antoi tällaisen ekumenisen tunnustuspalkinnon katukirkkoyhdistykselle. Ajattele, lähes ympäri vuoden, joka maanantai on pullakirkko, sitten on leirit ja muut tilaisuudet. Nyt jo 8 vuotta on toiminut päiväkeskustoiminta tuolla Saksan kujalla. Ja toiminnassamme on noin 50 uskollista vapaaehtoistyöntekijää. Se on sellainen melkoinen yhteistyön ja voiman näyttö. Siinä kuitenkin Jumalalla ja Jumalan pyhällä hengellä on se suurin osuus. Jumala on siunannut työtä, sieluja on pelastunut ja vähän tähän teidän teemanne vähän koskettaen, niin taivas on koskettanut hyvin voimallisesti. Olin täällä eilen paikalla siinä iltajuhlassa ja totesin täällä, kuinka mun vähäiset tietoni sanansaattajista, anteeksi, medialähetyssanansaattajista on ollut. Ne on ollut sellaiset vähän hatarat. Ja tuosta otin muutamia lehtiäkin mukaan ja tutustuin niihin illalla siinä. Ja innostuin ja kun tulin tänne, niin liityin kannattajajäseneksi. Näin. Ja kohdistankin nyt sinuun, joka siellä penkissä taputit. Oletko sinä jo jäsen? Niin. Taputa itsellesi myöskin. Teette todella arvokasta työtä. Ja juuri niillä alueilla, mihinkä ei perinteisin keinoin yleensä päästä. Ja työ on melkein kokonaan tai osittain mahdotonta. Mutta radio, TV ja viestimet sinne menevät. Ja minua erityisesti vielä siunaan se, että kun te kylvätte sanan siementä, jossa haluatte olla tinkimättä sen takana, niin kyllä Herra myöskin siunaa sen työn ja on siinä täydellä mukana. Kyllä tänä päivänä jopa lähetystyössä on näkyvissä niitä piirteitä, että Jumalan sanaa ollaan muuntelemassa vähän helpommin vastaanottavaiseen muotoon, mutta onko Jumala enää siinä mukana? Se on se kysymys. Siemenen pitää olla aito ja tervettä, jotta Jumala voi siunaa ja antaa sille kasvun. Näin se on. Kylvetään sitten Intiassa kaukana tai täällä Forssassa tuolla kadun kansalle, niin Jumala on se, joka antaa sen kasvun ja siunauksen. Ja Jumala haluaa todella ja etsii sellaisia todellisia parannuksen tekijöitä. Elämä ei ole vain voittokulkua ja voittoja, vaan myöskin on niitä vaikeita päiviä ja tappiohetkiä. Niin se on täällä kotona kuin lähetyskentilläkin. Ennen kuin päästään iloiten leikkaamaan, niin usein myöskin joudumme kyynelin kylvämään. Ihan lopuksi muutama sana evääksi Forssan historiaa ja patruunan mottoa. Kävi tässä muutama viikko sitten tuolla Forssan museossa ja silmääni sattui siellä sellainen ihan mielenkiintoinen teksti. Forssa sai nimittäin alkunsa 1800-luvun puolivälissä, kun Ruotsin juutalainen Axel Wilhelm Wahren tuli tänne Kuhalankosken rannalle ja osti Tammelan isännältä koskenkäyttöoikeuden. Perusti kehräämön ja puuvilla tehtaan, joka sittemmin työllisti tuhansia forssalaisia. Ja tästä todella sitten syntyi tämä nykyinen Forssa. No, tehtaat on nykyään ihan toisessa käytössä, niin kuin varmaan olette nähneet. Mutta minua jotenkin siunasi tämän patruuna Wahrenin motto. Hänellä oli lause, jota hän toisti vaikeina päivinä. Sylkäise kouriisi ja yritä uudelleen.
Se on, kuulkaa, sellainen asia, että minun sydämeeni se ainakin piirtyy. Ja kuulkaa, kun niitä vaikeita päiviä tulee, niin ottakaa evääksi täältä toispaikkakuntalaisetkin Vaareenin motto. Sylkäse kouris ja yritä uudelleen. Ja rukoille mennään eteenpäin, kyllä Kristus meidän työtämme ohjaa. Kaikkivaltias Jumala, työtänne ja työntekijöitänne ja meitä kaikkia siunatkoon. Pekka Murtolahti innostikin meitä nyt siihen kannattaviksi jäseniksi liittymään, eli tämän tilaisuudenkin jälkeen niitä lomakkeita on tuossa Sansa-pisteessä, ja itsekin voin sitten, kun tästä ehdin, niin sinne siirtyä, ja sitten ne palautteet, voi palauttaa ne täytetyt lomakkeet niin niihin laatikkoihin, mitä löytyy sekä sitä Sansa-pisteestä että tuolta eteisestä myöskin. Ja samoin näitä tarinalomakkeita, jos tämän päivän aikana täytätte tai sitten myöhemminkin, niin täällä voi palauttaa niihin samoihin palautuslaatikoihin ja sitten myöhemmin voi lähettää myös postissa. Mutta nyt sitten seuraavaan innostavaan asiaan, eli olemme saaneet uunituoreen kirjan, ja se kertoo Intiasta, ja nyt meidän medialähetysjohtaja Juha Auvinen tulee sen julkistamaan. Kuten tiedätte, Intia on ollut Sansan teema vuosina viime vuonna ja tänä vuonna ja vielä ensi kesään vuoden päästä, jolloin vietämme Sansan 40-vuotisjuhlia. Ja yhteistyö Intiassa, Teivär Intian kanssa ja nyt yhä enemmän myös Intiassa toimivien luterilaisten kirkkojen kanssa on kasvanut voimakkaasti. Ja olemme siis olleet siellä jo vuodesta 1988 alkaen mukana radiolähetystyössä. Ja iloitsemme tästä yhteistyöstä Intian Teivärän kanssa ja Intian luterilaisten kirkkojen kanssa. Intian Teivärän aikaisempi johtaja Vinita Shaw vieraili Sansan kesäpäivillä joitakin vuosia sitten Pieksämäellä. Viime kesänä saimme nauttia vierailusta hänen seuraajansa George Philipin ja evankelis-luterilaisen Gosner-kirkon piispa Nelson Lakran käydessä täällä meidän päivillämme. Ja tämä mainittu Vinita Shaw on kirjoittanut ja koonnut kertomuksia, joita intialaiset radiokuuntelijat ovat kertoneet. Hyvin koskettavia kertomuksia ja tosi tarinoita siitä, mitä Jumala sanansa kautta erityisen vaikeissakin olosuhteissa on saanut aikaan. On ollut gangstereita, on ollut prostituoituja, on ollut spitaalisia, paimenia, sokeita laulajia, pahoinpideltyjä naisia, tyttökauppiaita, monella tavalla sairaita ja elämässään epäonnistuneita, joita Jumalan sana radion kautta on koskettanut niin, että he ovat löytäneet uuden elämän. Ja näitä tarinoita, tosi tarinoita, on koottu tähän kirjaan. Kuulin hänen äänensä. Se Jumalan ääni, joka puhuu joskus vain yhden virkkeen tai yhden raamatun jakeen verran ja herättää ihmisessä uskon ja toivon. Tästä kirjasta saatte lukea niistä lisää. Tuolla kirjapöydällä näillä medialähetyspäivillä tämä on saatavissa 10 € hintaan. Kuulin hänen äänensä, ja kirjoittaja Vinita Shaw. Seuraavaksi meillä on ilo ja kunnia saada puhujaksi ohjelmajohtaja Anu Immanuel TVR Intiasta. Ohjelmajohtajana hän huolehtii TVR Intian 65 radiointikielen ohjelmista. Sanansaattajillahan oli 17 kielellä Intiassa näitä radio-ohjelmia, mutta Anu siis on koko tämän radio-ohjelmatoiminnan johtaja.